Vesiradio Lapinkiertueelta ja me ollaan nyt tässä näin seurattu ainakin 1,5 kuukautta Viherhopasin Lapinkiertuetta ja nyt sitten Pasi on edennyt Nuortami, eikö näin? Kyllä, täällä Norjan rajalla. Norjan raja on aivan tuossa joen toisella puolella. Täällä on kaunis auringonlasku. Okei, mitäs muuta sinne kuuluu? Kuule, vähän kipeissä tunnelmissa. On pikkasen ollut flunssaa tai jotain vatsataudin poikasta tai jotain. Niin, sitä on nyt liikkeelle. Mä en tiedä mistä mä sen sain, mutta viime yö oli yksi sellainen maailmanlopun yö. Oli ihan jalkakramppia ja kaikkea tällaista, mutta kävin juuri hakemassa tästä paikallista kaupasta niin monivitamiinivalmistetta ja toivottavasti nyt sitten sillä päästään ohitse tästä hommasta. Toivotaan näin. No mites sitten, onko Nuorgamin Jounia näkynyt, koska siitähän lauletaan tuossa Juha Vainio-biisissä, niin onko sitä näkynyt ja onko sitä ylipäätään enää elossa? Onko sun mitään tietoa? Ei ole näkynyt kuule, vielä. Enkä ole kyllä sen puoleen kyllä etsinytkään, että... Miks et ole etsinyt? No ei ole tullut etittyä nyt. Tässä on oikeasti tässä Nuorgamissa ollut vähän huono olla. Mä olen tällaisella leirintäalueella tai tällaisella karavaanialueella, missä ei oikeasti ole kuin 3 vaunua. Minkäännäköistä liikehdintää mä en ole niissä havainnut. Eli hyvin rauhassa saa olla tässä kyllä. Niin, eikä varmaan nyt siellä löydy keneltäkään mitään kommentteja tai mielipiteitä. Ei löydy ketään kommenttia nyt tässä kohtaa, että on tässä vähän oikeasti kipeä olo nyt, ettei hirveästi jaksa. Niinpä. No miten sitten Posiradion Lapin kiertue jatkuu tästä eteenpäin, koska... Tämä on nyt tämmöinen viimeinen kerta, kun me tässä toistaiseksi seurataan tätä ja sitten taas palataan Katoradiosta tuohon normiliikkuva reporterisysteemiin. Mites nyt tästä eteenpäin? Tarkoitus olisi, että Rovaniemen kautta kenties Ouluun ja Oulusta sitten, jos taas tulee mahdollisuuksien mukaan, että Rovaniemeltä sitten pyyhkästään Iisalmen kautta tuonne... Mikähän se paikka nyt olikaan? Joensuuhun ja Joensuusta kenties sitten Kouvolaan, että joku tällainen viritelmä. Tai sitten suorinta tietä kotiin, voi olla näinkin. No mut hei, ensi viikolla Katoradion liikkuvana reporterina toimii hallitseva tangokuningas Pekka Mikkola. Ja tästä lähtien tässä liikkuvan reporteriosuudessa mä ajattelin, että tehdään tämmönen juttu, että aina edellisen viikon liikkuva reporteri jättää seuraava viikon liikkuvalle reporterille jonkun kysymyksen, niin nyt sä pääset taas pitkästä aikaa jättämään jonkun kysymyksen seuraavalle liikkuvalle reporterille, niin mikäköhän sun kysymys olisi? Eli ensi viikolla Tango Kuningas sitten raportoi Oulusta kuulumisia, niin mikä sulla olisi kysymys? Joku tämmönen Ouluun liittyvä? No pakko tietysti kysyä tuoreelta Tango Kuninkaalta, että miltä nyt tuntuu? Tämähän on se klassinen kysymys, mitä ei ehkä pitäisi koskaan kysyä, mutta ei nyt tullut mitään muuta mieleen. Mutta onko suorituspaineita? Kuitenkin Tango Kuninkaallisilta perinteisesti odotetaan aika paljon menestystä ja näin poispäin, niin onko suorituspaineita mahdollisesti ja miten niistä aiotaan selviytyä? Niin, tämä oli sitten sun kysymys, eikä tullut mitään Ouluun liittyvää. Ei. Onko tämä Ouluun vastaan? Ei, mulla on mitään Ouluun vastaan, mutta kun mä en tunne sitä Oulua niin hirveän hyvin, vaikka mä siinä nyt olinkin jonkun aikaa, että pitäisi tutustua siihen kaupunkiin. No mut kerro nyt tästä näin vielä loppufiilikset, että millaista on ollut toimia tässä näin 6 viikkoa Katoradion liikkuvana reporterina, onko ollut antoisa kokemus? Tämä on ihan hieno kokemus ollut ja varsinkin nyt kun tämä huipentui tänne Tenojoen rannalle, käytännössä Suomen huipulle. Tästä ei oikeasti ole matkaa kuin 500 metriä pohjoisimpaan kohtaan. Että ihan äkkiä varmaankaan Katoradion liikkuva reporteri ei ole täällä. Kenties Nordcapista joku seuraavana sitten. Niin, ehkä näin. No miten sitten, tuuleeko huipulla? Kun yleensä aina sanotaan, että huipulla ei tuule, niin tuuleeko siellä? Nyt täällä on kohtalaisen tuuleton keli, mutta se on luvannut lumisadetta ja räntää ja sun muuta tänne, että katsotaan mitä tuleman pitää. No niin, mutta hei, kiitoksia Pasi sulle näistä Lapinkiertueen raporteista. Oikein hyvää loppukiertuetta. Joo, kiitos teille, että sai olla teidän ilonanne täällä ja antaa raportteja pitkin Suomea. Kiitos paljon. Kiitoksia.